Ne oli tämmöisiä valtavan isoja viuhkoja. Siis kangasta ihan suunnaton määrä, niin ajatelkaa mitä tuhlausta se olisi laittaa pois. Ei. Kankaastahan tekee vaikka mitä. Prismaan laittaa sitä lauantaina päälle. Mitä täällä ei ole. Ja se mitä ei ole, niin se tehdään tai hankitaan. Mutta pieni varoituksen sana. Ei ole kaikki ihan siltä, miltä näyttää. Tee mitä tahansa. Tee tästä olemaan. Joo. Muuten alun pitäen piti tehdä vaan 3 vuotta. Ja nyt sitä on tehty 17 vuotta. Siitä tuli niin suosittu. Hyvää porukkaa heti nämä toisemme pois täältä. Mäkään muista nähneet sitä pitää tyhjää. Sitten tässä on jännä. Jutta, on se jännä. On se jännä. Suuri tämmönen halli, mutta ei kaju ollenkaan. Menkääpä johonkin huonekaluhalliin tai autotalliin, kyllä kai. Miksei ole kai? Mä voin kertoa. No kerro. On siellä 2000. Siis siellä on saunakiukaita rivitolkulla. Eli se on niin valtavat tehot. Eikö tää tule mielettömän kuuma, kun ohjelmaa tehdään? No ei saa tulla. Muutenhan täällä vieraat. Niin siellä ei varmaan ketään. Yleensä ei saa edes mennäkään. Mutta ei kerta kellekään aparatka näille valvontakatolle. Siinä juoksee koko ajan sekunnit niin, että siihen menee alaspäin aika, joka kertoo paljonko lähetysaika on jäljellä. Toinen kertoo sitten sen, jos on niin sanottuja kuvanauhoja ohjelmassa, niin hän laskee ne kestot sitten myös.